Huomenta. Katsotaan, miten Mersu lähtee käyntiin. En tiedä, paljon nyt on pakkasta, mutta kohta me nähdään. Auton mittari on aika tarkka. Niin katsotaan, miten yöylle seissyden auto lähtee. Joku 18,5 mittari mukaan. Vähän ouvas, mutta ei paljon. Joo, ei. Ei pahemmin. Nyt penkin lämmitin tehdään. Puhallin päälle. On täällä aika viiliä kyllä. Ei muuta kuin ikkunoita rapsuttaa.